Tervepä terve. Tällä kertaa Vaasan Lapin rieskoista tehdäänkin semmoista juhlapöydän evästä. Eli tehdään ruisrieska blinejä. Lainausmerkeissä blinejä sen takia, että nämä ei ole ihan oikeita blinejä, mutta ihan yhtä hyviä joka tapauksessa. Täytteeksi tehdään tuommoinen smetana, sipuli, kastike ja sitten tietenkin mätiä tarjotaan sen kanssa myös. Mä aloitan siitä, että ensinnäkin smetana on vaahdotettu ja sitten leikataan rieskasta tämmöisiä pieniä pikkublinin kokoisia pyöreitä rieskasia, sanotaan näin. Tähän voi toki käyttää tätä isoa rieskaa tai sitten noita pienempiä vaikka kokonaisena ihan hyvin. Täällä on tämä vaahdotettu smetana. Mä käytän siitä noin suurin piirtein puolet ja säästän puolet. Eli tehdään tässä semmoinen levitetyyppinen ratkaisu. Leikataan sinne joukkoon vähän sipulia. Niin pientä sipulisilppua kuin suinkin saa tehtyä. Ja sekoitetaan sipuli tänne smetanan joukkoon. Mausteeksi tähän ei tarvita mitään muuta kuin mustapippuria. Ja sitten vaan sekoitus. Jos tämän haluaa maustaa vielä muuten, niin sinne voi laittaa esimerkiksi yrttejä, kuten tilliä tai persiljaa. Tänne voi toki myös laittaa vähän mätiä joukkoon, mutta tällä kertaa me laitetaankin ne kaikki vähän niin kuin erikseen. Jos näitä tarjoaa juhlapöydässä, niin näitähän voi tehdä etukäteen hyvän määrän ja säilyttää sitten jääkaapissa vaikka vadeilla suoraan, kunhan ei jätä sinne auringon lämpöön sitten vaan. Koska smetanan vaahto ja varsinkin mäti menee huonoksi siinä. Mulla on tässä nyt siihen lisäksi sitten siian mätiä, jota laitetaan pieni nokare jokaiseen. Näin. Sitten meillä on tätä smetanaa vielä. Laitetaan sitä pieni nokare tuohon lisää. Nyt on smetananokare jokaisessa. Ja sitten tämä toinen sipulinpuolikas, sen voi joko pilkkaa yhtä pieneksi, kun laitettiin toi smetanankin sekaan, tai sitten leikata ihan ohuita viipaleita tästä, jotka sitten käytetään tuohon koristeeksi. Ja koko komeus kruunataan vielä tillillä. Tuli aika hieno, täytyy sanoa. Millaisiakohan reseptejä te voisitte tehdä rieskoista tai rieskasista? Kannattaa kokeilla kaikkea. Terve!